Onni, sinun on herättävä. Hei, ja pitäisi herätä heti. Hei, häipykää ennen kuin... Pusi, pusi, pusi. Piiskaan pölyt teidän turkeistanne. Oi, pienoista oletpa sinä. Hus pois siitä senkin vainukoirat. Herttainen näpöliini. Tai saatte huutia. Mutta pyysit meidät herättämään sinut. Jos on oikein tärkeää. Oikeastaan tärkeää. Joo, ja tämä on. No, no, no. Mikä ma? Minä en ole teidän mammanne. Maitoparka pyöräilee puistossa. Joo, ja ilman häntä. Maija Maito häntä on ilman töpöpartaa. Ei siis tarkoitamme, että Maija Maito töpö kulkee ilman piimapartaa. Vain on pieni Maija. Pyöräilemässä. Ipe yksin. Popsipam. Ja... Sattuiko? Ei vähäkään. Ei, se oli vitsi. Kompastumme usein. Joo, ja oman nokkeluutemme. Oikein. Olet läpäissyt tämän tutkinnon. Kirjoitan nimesi tähän. Pekka Töpöhäntä. Pelkkä Pekka taitaa riittää. Täten sinut nimitetään filosofikissaksi. Filosofi. Kipeä. Ei. Odottakaa. Kappas vaan! Pekka! Tämäpä yllätys. Niin, sitä onkin aikaa. Mikä on tuo hölmö? Hieno, valkoinen lakki korviesi välissä. Minä läpäisin tutkinnon. Et kai. En ole moista kuullutkaan. Oh, aiku mukava. Mitä sinä sanot? Oh. Miauli ja mustigitut. Felices tum sumus, miauliamus digitut, felices tum sumus. Iloitkaa me kissat kaikki, ylpeinä et kissa ollaan, eikä koti hiru, eikä koti oli muuten hankala loukku. Anteeksi, lasketteko minut ohi? Täällä valloissa rotatkin on isompi kuin missään muualla. Niin, 2 kertaa isompi kuin kissa. Ja puolet vahvempia. Nolotaks, hä? Me pidämme näistä taloista. Ainoa ongelma on niiden korkeus. Mitä te sitten teette? Me teemme niistä entistä korkeampia. Vielä korkeampia. Yes, näin on. Korkein on kaunein. Se on Amerikka se. Eikö se koskaan lopu?
No, tämmöinen ei. Kaikkihan romahtaisi. Haluan pois. Haluan takaisin maan tasolle. Musta ja valkoinen. Black and white. Näytä iloiselta. Ja hymyile. Kuulitko mitä sanoinkaan? Sanoin hymyile. Ei, vaan vielä leveämmin. Voin kertoa, että jos ei osaa hymyillä, ei myöskään osaa tanssia. Reippaasti hymyillään. Tämähän on skandaali, fiasko, katastrofi, floppi. Tuhoat minun showni. Sinusta ei saa artistia tekemälläkään. Teidän jälkeen. Päivän saalispamo. Siis pieti, kuten sanottu. Tahdon pois. Ei, se, joka löytää itsensä täältä. Gangsteriluolasta pysyy täällä. Mä olen Gangster Jack. Ja sä olet mun vanki. Hei, alat sä ryppyilemään, hä? Laitetaan poju tiskivuoroon. Meidän jengi, meidän hailis! Meidän jengi hailis! Tervetuloa maihin, sir. Onko kostea olo? Saanko tarjota teille kuivauslumpua? Istuva pilli! Sitti! Minä? Pohjoinen pilli? Ja sinä olla tolvana töpöhäntä? Nuori kissa, sinulla on sisukas sydän. Ja siksi annan sinulle leijonan voimat, metsästyshaukan nopeuden ja ketun viekkauden. Joten näin ollen kastan sinut Pekka Kultahännäksi. Onnitteluni Kultahäntää. Koko Amerikka tulee kadehtimaan sinua kaimaan. Hei, Kultahäntä, niin sitä pitää. No, vedän nyt nynny. Pisin häntä Rio Bravon tällä puolen. Älä katoa! Kultahäntä! Älä varasta meidän unelmaa! Kamala hirveetä, tämä väri ei lähde! Ei, jätkä tassut irtoa! Minusta tulee Uppsalan naurun aihe. Elämäni on tärviöllä! Pekka töpöhäntä, se pieni häntäpuoli, saa huutia tästä.
Sinä saat opiskelija-alennusta. Jaa, mutta... Kyseessähän on vain pienen pieni reissu Ruotsin luontoon. Pidätään meidän luonnosta. No niin, katsotaanpa, ovatko kaikki mukana. Mikä lintu tuo on? Se oli haikara. Ei haikara ole tuon näköinen. Kylläpäs. Metsähaikarat ovat. Matkanjohtajana tiedän kaiken. Minä jatkan Pekan seurassa. Oho, oi voi, sinne putosi. Huono tuuri. Konstit on maneet. Varsinkin kepulit! Ja, jos ei pysy ryhmässä, silloin palataan kotiin omiin avoin. Enpä tiedä, kun minusta tuntuu jotenkin kuitenkin edesvastuuttomalta jättää pikku Maija näin. Pilja pulla, ottakaa ohjat! Johtakaa ryhmää eteenpäin. Kas näin minä saan luvan huolehtia pikku Maijasta. Seis! Mitä te täällä kyykitte? Mistä on kyse? Senkin pikku rääpäleet! Tiehän ne siitä! Hos, pois! Pois täältä joka iikka! Tai Monni antaa huutia! Monni on täällä! Monni on vaarallinen! Eikö sana kuulunut? Noin! Häivy siitä! Siitä saat! Ja tästä ja tuosta! Noin! Sillä lailla. Selvä teki. Niin. Terve menoa, elukat. Eihän tuo nyt ollut mitään. Etkö tiedä, että olen tottunut suurmetsän vaaroihin? Se on tietenkin se Pekka. Illan liittää, hän on eksinyt. Ai. Nyt hän on paniikissa. Katso, mikä naurettava töpö. Tähän ei turvauduta, kun ukkonen jötisee. Haluatko puolustautua? Ei. Olen sairaslomalla. Joten kaikki muu olikin teeskentelyä. Anna armoa, pyydän armoa. Maistun pahalta, yög. Ihan inhottavalta. Olen hapan, olen kipeä ja sitkeä, yög. Olen kauhea ja puiseva. Saat minusta närästystä ja vatsanväänteitä. Saat koliikin, hirvittävän koliikin. Saat ummetusta minusta ja vatsahaavan, kirvelevän vatsahaavan. Kysy vaikka lääkäriltä. Maksa ja keuhkotaudin syyhyn ja jalkasilsan. Kai sinä käyt lääkärillä, jos et olisi syytä. Voi ei, en ole ikinä halunnut pahaa kenellekään. Töpöhän tää lukuun ottamatta. Mutta ei, se oli vain hupailua. Sitä paitsi tämä on Pekan syytä. Voi ei, en ole tehnyt mitään pahaa, en mitään pahaa. Hetkinen. Ollaanpa sitä sottaisia. Ja yltä päältä pölyssä. Mitä olet puuhaillut? Ja karvatkin irtoilevat. Kiitos. Pekka. Tulee ihan itku. Ja minä haluan halia sinua ja pussata sinua. No ja ehkä en sitä. Ja pui. Imelää. Säpää. Mutuista. Kari. Äiskä. Kun kasvan isoksi, tahdon yhtä lyhyen hänen kuin Pekka sedällä.